Mä oon tullut Turusta niin vähän silleen monen myrskyhankkeen kautta ja sit kysyttiin, että haluanko mä lähteä tänne mukaan niinku tekemään Jaffalle mainontaan, niin mä sanoin, että joo. Minusta tuntuu oikein hyvältä. Mä oon nähnyt idolini Erik Bruunin ja mun mielestä aina Jaffan mainostus on ollut tosi omalaatuista ja mielenkiintoista. No, tää on oikeastaan ollut oikein niinku hauska viikonloppu, että siis kyllä mä oletin, että tästä tulee oikein niinku mukava ja silleen, mutta en mä uskonut, että täältä saa näin hyvin kavereita ja niinku tutustuu ihan uudenlaisiin ihmisiin.